Päivää. Ei nyt sanota käsipäivää, kun mulla on tämmönen pieni este tässä. Minna Merikotka saapuu satelliittipannan asennuspaikalle. Lintupaketin arvokas sisältö otetaan esiin ja merikotkaa aletaan valmistella pannoitusta varten. No niin. On aika vahvassa kunnossa. Suomen eläinsuojelun vapaaehtoinen eläinsuojeluneuvoja Minna Pellinen on hoitanut merikotkan kuntoon. Käydään vielä läpi, millaisia vaurioita nokkaan juuttuneesta uistimenkoukusta oli aiheutunut. Seuraavaksi laitetaan huppu päähän, jotta lintu pysyisi rauhallisena. Mutta Minna ei taida olla ihan samaa mieltä asiasta. Ota sinne viivet sinne. Joo. Sinne taakse. Joo. Se oli niinku unohtu viimeksi. Sitten vielä sidotaan jalat molemminpuolisten vahinkojen välttämiseksi pannoitusoperaation aikana. Tosi lähinnä tuota. Onko kiloväri? Siellä on verkkialikko siellä välissä. Ja niin alkaa satelliittipannan sovittaminen paikoilleen. Terve. Jos on mahdollinen, Minna haluaa kuvata hänen suun vielä. Satelliitti lähetin on kevyt ja saa sähkönsä auringosta pienen aurinkokennon välityksellä. Silmä on yli 7-vuotias täysikasvuinen naaraslintu ja tässä tutkitaan, löytyykö siltä hautomalaikkua. Hautomalaikkua ei löytynyt, joten kyse ei ole pesivästä linnusta. Vielä viimeiset hihnojen kiristykset ja valokuvaukset. Minna on saanut nimensä hoitajansa Minna Pellisen mukaan. Tässä vielä siipien mittaus. Tuloksena 63,5 senttimetriä. Minna on kuntoutunut hyvin. Siivissä riittää voimaa. Oi. Hieno asia. Iso tää on kuin helppo. On sillä siipien väliä. Ei sitä päästä oikein mittaamaan. Vielä viimeiset trimmaukset ja liimaukset ja sen jälkeen Minna on valmis siirtymään kuljetuskoppiinsa vapautuspaikalle matkustamista varten. Niin, tai sitten vasta kun se on otettu pois sieltä. Mitä? Sitten kun otetaan pois, niin hattu pois. Niin, se suunnitelmalla niin, että se saa tulla sieltä Itekseen. ja pannaan toi pressu päälle, niin se saa hiipailla sieltä. Ja sitten mennään kauas kaikki ihmiset ja vedetään pressu pois. Että... Ei lähde sieltä ollenkaan, mä vein. Siellä Kuusamossahan tapahtuu just sellainen. Se oli kauan. Ei, mutta veneessä. Ei, mutta meinaan kun mulla on niin pitkät. Vapauttaminen tapahtuu Kuopiossa Jännenvirralla Juurusveden saaressa. Minä voin kantaa, kun sulla puutu se käsi valmiiksi siellä. Ei se tunnu enää. Niiden tarvitsee ottaa lakki pois ja laittaa se tuohon pressun alle ja vetää ressu takkaa pois. Uskaltaako se lentää raukka, kun on ollut niin kauan tuossa nyt jo? Ei se vaan, jos se lentää, se lentää. Valmiina! Joo!
Minna on nyt vapaa lähtemään lentoon, mutta mitään ei tapahdu. Se on siinä maassa, mutta se ei ole vielä älynyt, että hän voi lähteä. Käsi väsyy! Aikaa kuluu ja kuluu. Tarvitaan hiukan patistusta. Minna, sinä olet nyt vapaa lähtemään. Kysyn sulta tästä, että miltä sinne tuntuu, kun hyvältä tuntuu. Sinne meni. Sinne meni, onneksi. No niin, kylmä tuli kanalihalle meni. Pannoituksesta aiheutuneisiin kuluihin voi lahjoittaa rahaa Pohjois-Savon luonnonsuojelupiirille. Myös lintuyhdistys Kuikka osallistui pannoituskuluihin. Ja Minnan matkaa voi seurata livenä netissä Pohjois-Savon luonnonsuojelupiirin sivuilla. Se lensi Saksaan saakka talvehtimaan.